Terve. Hampaita läski on monta kertaa mulle ehdotellut, että ostapa niin kuin hiillosmakkaraa tai sanon kyllä käristemakkaraa, mutta mä en löytänyt tota käristemakkaraa tuolta kaupasta. Se on hiillosnivellä, mutta kai tää on sama kuin tää on sitä halpaa. Onko tää vähän toista euroa pakettia? Tää on kyllä semmoista, että tässä ei viitti oikeasti katsoa paljon näitä aineksia sillä lailla, että koneellisesti erotettua, että nämä on niitä, mitä mä yleensä aina vältän jostain kumman syystä, kun mä oon niin hienostelija. Sitten ja mikrossa ehdottomasti, ettei missään grillissä ja uunissa, ja sitten mansikkahillon kanssa. No justiin, en löytänyt mistään pienempää purkkia, mutta kun ostin halpaa makkaraa, niin ostin X-Extran mansikkahilloakin. Tämä ei oikeasti maksanut kuin joku, olisiko ollut 2-3 euroa. Mä oon yleensä Tronningholmia, mutta mä ajattelin, kun on halpaa makkaraa, niin on sitten halpaa. Ja sitten siellä, kun hampaittoman läskin kanssa on kommentoitu, niin mä en nyt muista, kuka just tässä hiljattain sanoi, mutta jos sä katselet tätä videoa, niin pistä kommentteihin, että se oli minä, kun sanoin, että hän mansikkajogurtin kanssa syö. Niin mä ajattelin siihen, että kokeillaan mansikkajogurtin kanssa ja mansikkahillon kanssa. Tämä on myös yksi niitä sarjassamme makuelämyksiä varmaankin. Mutta otetaan nyt täältä näitä makkaroita sitten vähän ensin esiin. No oikeastaan varmaan tuossa 3 riittää, kun yksi tietysti kylmänä. Kyllä mä näitä joskus olen syönyt, mutta mä en kyllä sillä lailla saanut oikein kauheasti makuani näihin jostain syystä. Mä en tiedä sitten, että onko tästä vielä sillä lailla pahempaa, että mun mielestä mä oon jotain muutakin kattelun. Maistetaan nyt ensin tietysti näin. Ei tää kyllä mikään makuelämä se. Maistetaan sit saman tien tätä X-Extran. Kummosta tää on. Mä aika harvoin ostan näitä tuotteita. Ei näissä kai mitään vikaa on, mutta no kyllä tää ainakin mansikalle tuoksuu. Maistetaan pikkasen sitä. Tää on tämmöstä niinku keeliä olis. Ei täällä kyllä niinku kokonaista mansikkaa nää. Ihan äkkiä. Kun Tronningholmen on parempaa, ettei siitäkin ole siis. Ei tääkään mitään pahaa ole, mutta maistetaan nyt tätä mansikkajogurttia ja sitten tää on Rainbowi. Ihan sillä lailla, nääkin on surkeen kokoisia purkkeja. Tämmönen, pikkana. Mutta mulla on aina turpavaihde päällä, kai nääkin pitäisi olla sellaisia 10 litran purkkeja ennen kuin mä olisin tyytyväinen. Tää on aika vetkua. Mä yritin vähän paksumpaa, mutta kyllä se niin kuin mansikalle maistuu. Kohta sitten makuelämyksiä, kun syödään nyt tästä alkupalaksi kylmänä yksi. Tai itse asiassa voisi sitä kylmänäkin maistaa vähän tuossa jogurtin kanssa. Ei mikään huono juttu, mutta tämä makkara on kyllä sellaista. Oikein jää kitalakin rasva. Mutta maistetaan nyt sitten näin. Ensin kylmänä niin kuin tapana, niin joo.
sulle tietysti naisystävä kiittää. Ei tästä nyt kauheasti saanut irti silloin vielä, mutta lämmitetään mikrossa nimenomaan, niin katsotaan saadaanko yhtään kammottavampaa makua. Tuli sitten pikkasen kuumaa. Tää on nyt sellaista sitten mikrotettua. Mä näistä nyt vähän makkaran tuoksua tulee, mutta tää on kyllä vähän niinku sellaista ihmekeeliä tää mansikkahillo. Mutta nyt maistellaan sitten makeasuolainen yhdistelmä. Sehän oli muotia yhteen aikaan, en tiedä onko enää. No, jos tykkää mansikkahillosta ja tykkää makkarasta, niin mikä ettei. Mutta ei oikein jää tohon sillä kunnolla, kun tää on tosiaan vähän semmoista letkua. Ei toi hampaattoman läskin idea mikään huono ollut. Kyllä tätä syö. Sitähän tää maistuis, kun pistäis vielä sinappia tohon mansikkahilloon. No on ihan pakko kokeilla, onkohan mulla tuo sinappia. Tuuna taas vähän tätä. Nyt kun menee jo kyllä tosi lujaa. Pistetään nyt ensin tuohon hillon päälle ja maistetaan pelkän hillon kanssa. Mansikkahilloa sinapilla. Ai niin, piti ensin maistaa ihan tollain sitä. Sinappia mansikkahillolla. Tarviiko ihmetellä, miksi mailla kartana hevoskuski huusi siellä sillä lailla, että hullu karva, kun mä olin joku sellainen 5-6 vuodella. Mikä ettei, kyllähän se nyt maisikahillo sinapin kanssa menee. Mä kun tein siitä sinappijäätelöstä videon, niin nämä fanit on sitten lähetti mulle, kun oli kans maistanut sitä sinapin kanssa. Ja sitten naisfani sanoi, mä laitan kuvauksen linkin siihen videoon ja siihen sinappijäätelön videoonkin ja sitten siihen, mitä fanit oli maistanut. Niin se naispuolinen sanoi, että mansikkahillon kanssa on kyllä jäätelö parempaa, mutta Mutta mä en kerro, mitä se miespuolinen sanoo, mutta maistetaan nyt makkaraa mansikkahillosen apilla. Pistetään hiukan vielä, niin noin. Mutta jos on sopiva määrä tohon, niin semmoinen loppuhuipentuma tässä. Sitten maistetaan toi jogurtin kanssa toi toinen. Olisi se sopivassa suhteessa, että se maistuu kaikki, mutta suoraan sanottuna ei tästä mikään mun semmoinen herkku tuo, että tuskin mä niin toista kertaa kyllä niin kuin syö makkaraa mansikkahillon kanssa, mutta se täytyy sanoa, se sinappijäätelön juttu, niin mä oon jälkeenpäin 2-3 kertaa syönyt kyllä sinapin kanssa sitä jäätelöä. Se oli mun mielestä vaan hyvää. Noin. Nyt sitten kastellaan jogurttiin tosta joo, kerro tosiaan kommenteissa, kun mä en muista kuka sitä sanoi, että syö mansikkajogurtin kanssa, niin hiihkasi kommenteissa, että se oli minä. Tästä tulee hyvin toi kylmä kuuma sillä sopivasti. Mutta se, että kun tuossa oli toi hillojuttu pohjalla, niin tässä ei välttämättä maistu niin paljon mansikka, mutta
on tää. No onhan kaikkia jogurttisuklaitakin, jos mä väärin muistan. Ja mitä kaikkea semmosia, että miksei se yhtä hyvin menisi makkaran kanssa. Tää on ihan hyvän makusta jogurttia muuta. Kyllä tää sopii. Ja tässä tulee just se kylmä kuuma semmonen. Voi olla, että mä kastan makkaraa kyllä jogurttiin vielä joskus toistakin, ettei siitäkin ole, että samasta mitä jogurttia se on. Tää oli kans tää jogurttijuttu ihan semmonen hyvä, että kiitin nyt sille kaverille, kenen nimeä mä en muista tässä, niin mikä kertoi tästä. Ei vitsi sinapilla pilata tätä. Tai no voisit on viimeisen pistää pikkasen sinappia päälle vielä ja maistaa, miltä se maistuu tuon jogurtin kanssa. No nyt on sitten kaikkia laitettu sekaisin. No ei se mikään hirveä yhdistelmä ollut. Mutta sanotaan, niin kuin mä sanoin äsken, niin kyllä mä tämän jogurttiin varmaan vielä kastan toistakin makkaraa, mutta ei toi mansikahilo oikein. Se on liian jotenkin makeeta. Mutta hyvää jogurttia oli sen puolella ja kaikki nämä hyviä oli, paitsi toi makkara nyt ei ollut kauhean häppöstä, mutta mutta nyt vähän tuli sitten humpata laski tehtyä tämä video, mitä sä oot ällännyt pitkän aikaa, että maista ja tee. Mutta no, kokeilu halusi, että voi kokeilla ja sen puoleen, että ei tämä mikään semmoinen yökelämys on, mutta ei toi niinku hillon kanssa mulla varmaan jatkoa me sillä lailla, että tuo jogurttijuttu oli vähän eri juttu, kun siinä tuli vielä se hyvä semmoinen kylmä kuuma vivahde. Mutta ei mitään, sitten taas tämmöistä tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja tilaa kanavani, jos et ole tilannut, kommentoi, peukuta ja kavereille. Ja ei sitten tässä taas muuta kuin morjens. Mitäs se yksi makkara vielä on?